Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Paljon kiitoksia, puhemies. On totta, että nyt pidetään viimeinen huippukokous ennen Eurooppa-vaaleja ja tällä on suuri merkitys. Ja tietenkin asialistan sisällössä painotetaan eurooppalaista ohjausjaksoa, joka on ollut hyvin positiivinen menetelmä, josta tehtiin päätös viime vuosina. Olemme nyt viemässä päätökseen 5 vuoden kriisin kauden. Kriisi oli hyvin vakava ja sen aikana tehtiin päätöksiä ja ryhdyttiin toimiin. Esimerkiksi vakaussopimus, sitä pidetään välttämättömänä eikä sitä rikota, ei pienissä eikä suurissa maissa. Ja myöskin omalla alueellamme, Euroopan reuna-alueella, tapahtui suuria muutoksia. Tuleeko näistä syntymään arabikevättä vastaava tilanne Euroopan unionin sisällä? Ei. Ponnistuksista huolimatta hallituksen välisyys edelleen on perustoimintamuoto Euroopan unionissa sisällön suhteen. No, joskus näissä on viivästyksiä ja syntyy jäsenvaltioiden välillä on yhteenottoja, mutta tällaista ei Euroopan unionin alkuvaiheessa tapahtunut. Kuitenkin me olemme saaneet aikaiseksi yli 50 vuotta rauhaa kaikille Euroopan unionin kansalaisille ja tämä on huomattava saavutus Euroopan kansalaisille. Meidän täytyy tuoda esille negatiivisia puolia, mutta myöskin positiivisia puolia. Meidän täytyy tehdä selväksi sen, että me emme voi vastata kollegojen käytännön kysymyksiin, jos meillä ei ole todellista eurooppalaista hallintoa. Ja tällä hetkellä meillä ei ole todellista eurooppalaista hallintoa. Ja täten me tarvitsemme erilaista Eurooppaa. Jotkut puhuvat enemmästä Euroopasta, mutta me tarvitsemme erilaista Eurooppaa, jossa tehdään selväksi se, mikä kuuluu jäsenvaltioille ja mitkä asiat kuuluvat eurooppalaiselle tasolle. Jotta Euroopassa saadaan tarvittavat muutokset aikaiseksi, oli kysymys veronkierrosta tai siitä, että tuodaan oikeusjärjestelmiä lähemmäksi tai viedään päätökseen yhteismarkkinat. Ja tämä on se asia, josta seuraavassa huippukokouksessa vaalien jälkeen tulisi keskustella. Ja toivon todellakin omasta puolestani, että euroskeptisyys, josta herra Faragekin puhui, toivon mukaan, että sillä ei ole tulevalla kaudella suurta sijaa.